Elämme maailmassa, jossa tuotamme ja kulutamme valtavia määriä tavaraa, mutta suuri osa niistä päätyy jätteeksi kuormittaen ympäristöä. Mutta mitä jos tuottamiamme materiaaleja voitaisiin hyödyntää tehokkaammin? Kiertotalous on talousmalli, jossa pyritään minimoimaan jätteen määrää ja hyödyntämään materiaaleja mahdollisimman tehokkaasti. Tuotteet ja raaka-aineet pidetään käytössä mahdollisimman pitkään. Ne korjataan, kierrätetään ja muutetaan uusiksi tuotteiksi. Näin säästetään luonnonvaroja ja vähennetään ympäristön kuormitusta. Tärkeä osa kiertotaloutta on yritysten sivuvirtojen hyödyntäminen. Sivuvirrat ovat tuotannon ohessa syntyviä sivutuotteita ja ylijäämiä, kuten sahan ylijäämäinen puumateriaali, ompelimon ylijäämäkangaspalat tai vaikka hevostallilla syntyvä lanta. Materiaaleja, joita yritykset eivät enää itse käytä, mutta jotka voivat saada uuden elämän muussa tarkoituksessa, kuten lannoitteena kasvimaalla. Kiertotalouteen liittyy myös valtavasti työ- ja yritysmahdollisuuksia. Yhteispeliä-hanke tuo nuoret ja yritykset yhteen. Tarjoamme nuorelle mahdollisuuksia toteuttaa omia ideoitaan, tienata rahaa ja saada työkokemusta hyödyntäen kiertotaloutta ja yritysten sivuvirtoja. Mitä tämä sitten tarkoittaa käytännössä? Kun paikallisilta yrityksiltä jää ylijäämämateriaaleja, voivat nuoret hyödyntää niitä omissa projekteissaan ja yritystoiminnassaan. Sahan ylijäämäpuusta voi syntyä linnunpönttöjä, toimiston vanhoista tietokoneista pelikoneita ja ompelimon ylijäämäkankaista koruja ja sisustusesineitä myyntiin. Mahdollisuuksia on monia. 4H-yhdistys auttaa nuoria viemään ideansa käytäntöön. Me opastamme yrittäjyyteen ja kiertotalouden maailmaan ja yhdistämme nuoret paikallisiin yrityksiin. Yhteispeliä-hanke antaa nuorille mahdollisuuden kokeilla kiertotaloutta käytännössä ja tuoda kestävämmän ajattelun osaksi arkea ja työelämää. Samalla voi saada työkokemusta ja tienata rahaa. Paikalliset yritykset saavat toimintansa sivuvirrat hyötykäyttöön ja tukevat samalla nuoria. Myös ympäristö ja yhteisö kiittävät. Yhteispeliä. Luodaan yhdessä tulevaisuutta, jossa yrittäjyys, hyvinvointi ja kestävä kehitys kulkevat käsi kädessä.